Hei, kiinnostaako opiskelijoitasi kuorolaulu? Mä olen Reijo Aittakumpu Sibelius-lukiosta ja me ollaan Lumoke-hankkeessa luotu lukiolaisille suunnattu kuorokouluoppimateriaali. Lumoke-kuorokoulussa kuka tahansa lukiolainen voi osallistua kuoroharjoituksiin ikään kuin olisi mukana treeneissä. Harjoitukset on kuvattu ja äänitetty kuorolaisen näkökulmasta. Kuorokoulun ohjelmistossa on yhteensä 17 kuorolaulua, helpoista haastaviin. Materiaaleihin kuuluu kappaleiden nuotit, erilaisia harjoitusäänitteitä, joiden avulla opetellaan stemmat, videoidut stemmakohtaiset kuoroharjoitukset, videoidut konsertit harjoituksissa opetelluista kappaleista. Kuorokoulussa ei tarvita aiempaa kokemusta kuorolaulusta, vaan kaikki perustaidot ja tiedot sekä stemman valinta käydään läpi ensimmäisissä harjoituksissa. Kuorokoulussa opitaan myös laulamisen tekniikkaa ja tehdään paljon ääniharjoituksia. Ja muistakaa loppu, tuki pitää, vire pitää. Lumoke-kuorokoulu antaa opiskelijalle mahdollisuuden osallistua kuorotoimintaan, vaikka koulussa ei oma kuoroa olisikaan. Tarjolla on 4 erilaajuista pakettia. Valitkaa opiskelijan kanssa yhdessä sopivan laajuinen opintopistekokonaisuus. Klikkaa linkistä Lumoke verkkoalustalle ja tutustu kuorokouluun.